Tervehdys, olen Timo Kivikangas, viestinnän koulutusvastaava. Viestinnän koulutusohjelma jakautuu 2 osaan, josta toinen on musapuoli ja toinen kuvapuoli. Ja yhdessä nämä muodostaa erittäin potentiaalisen osaamiskeskittymän. Olemme juuri saaneet käyttöömme uudet tuotantotilat ja hienot uudet opetustilat sekä ajanmukaisen laitteiston. Ja näiden avulla pystymme toteuttamaan vaativatkin tuotannot ammattimaisesti. Tämä termi digitaalinen ääni ja kaupallinen musiikki saattaa kuulostaa aika hankalalta ja mitähän tämä mahtaa pitää sisällään. Lyhykäisyydessään kyse on siis siitä, että meillä käsitellään ääntä digitaalisesti, ei analogisesti vaan digitaalisesti, eli ollaan tietokoneympäristössä ja mahdollistaisi erittäin monipuolisen äänen käsittelyn. Ja kaupallinen musiikki taas viittaa siihen, että me haluamme, että meidän opiskelijat, meitä tulevat osaajat pystyvät työllistämään itsensä ja tekemään elinkeinon itselleen musiikista. Meillä musapuolen opetus keskittyy musiikillisen idean tuotteistamiseen. Tällä tarkoitetaan sitä, että musiikillinen idea otetaan käyttöön ja arvioidaan sen mahdollisuuksia, että onko tässä potentiaalia, voiko tästä tulla jotain ihmisiä kiinnostavaa musiikkia. Tämä musiikki tullaan sitten käsittelemään usealla eri tavalla niin, että saadaan se myös kaupan hyllyyn ja kuluttajien saataville. Meillä tehdään esimerkiksi soittoääniä, leffamusiikkia, DVD-julkaisuja, tavallisia CD-levyjä, ihan mitä ikinä keksitäänkin, että millä tavalla ihmiset voivat musiikkia käyttää. Digitaalisen äänen ja kaupallisen musiikin suuntautumisvaihtoehdosta valmistunut medianomi voi työskennellä äänittäjänä, miksaajana, musiikin studiotuottajana, musiikillisten sisältöjen tuottajana eri medioissa, äänisuunnittelijana, ohjelmamyyjänä, markkinointi- ja jakelutehtävissä sekä levyyhtiöiden ja musiikin tuotantoyhtiöiden palveluksessa eri työtehtävissä. Musapuolen opetus keskittyy erilaisiin musatuotantoihin. Meillä ei varsinaisesti opeta soittamista. Ja tietysti erilaisten tuotantojen yhteydessä tullaan keskittymään siihen, että soittaako joku tyyli sopivasti tai tällaista, mutta niin kuin erikseen soittotunteja meillä ei ole. Meille tulevat opiskelijat ovat jo varsin taitavia soittajia, vähintäänkin semi-pro-tasoa tai hyvin pitkällä olevia harrastajia. Musiikkiopintojen tuotantopainotteisuus tarkoittaa sitä, että pyrimme aina julkaisuihin. Jotta pääsee julkaisuun, tarvitsee myös tietysti vahvat liiketaloudelliset taidot ja viestintätaidot sekä myös kielitaidot. Ja näitä meillä opetetaan ihan pakollisten opintojen yhteydessä ja ne on kaikki integroitu yhteen, jotta saadaan tuotannot toteutettua mahdollisimman onnistuneesti ja ehyesti. Meillä Virroilla viestinnän koulutusohjelmassa asiat ovat siis varsin hyvällä tolalla. Meillä opiskelijat pääsevät harjoittelemaan alalla selviämyksi tarvittavia taitoja aidossa tuotantoympäristössä ja hyvällä laitteistolla. Opettaja-asiat ovat kunnossa ja täältä tulee meiltä erittäin hyviä osaajia. Voimme olla tästä ryhmästä, joka meiltä lähtee ulos, erittäin ylpeitä ja heistä tullaan kuulemaan vielä paljon. Tervetuloa opiskelemaan Virroille. Eli moi vaan, olen Jussi, 2. vuoden medianomi-opiskelija ja opiskelen tuossa digitaalisen äänen ja kaupallisen musiikin puolella. No luultavasti se paras juttu, mikä viime vuonna esimerkiksi tuli opittua, niin oli tämmöinen opintokokonaisuus nimeltään stereoäänite, jossa sitten koottiin oman luokan väestä tämmöinen niin sanottu bändi. Sitten keksittiin sille nimiä, tämmöinen biografia eli tarina, että mistä tämä bändi on lähtenyt. Ja sitten tehtiin biisi, sitten nauhoitettiin se, miksattiin se itse ja tavallaan niin kuin tuotettiin semmoinen valmis periaatteessa sinkku alusta loppuun. Ja siinä nyt sitten oppi kyllä hyvinkin paljon kaikenlaista erilaista, että mitä kaikkea siihen äänitteen valmistamiseen tavallaan liittyy. No mun mielestä tässä koulussa oli paras ja monipuolisin koulutusohjelma, mikä tulee musiikki- ja viestintään yleensäkin. Niin se lähinnä sitten motivoi tähän hakemiseen. Tässä koulussa on parasta varmaankin samanhenkiset opiskelijatoverit ja sitten myöskin tosi laadukas opetus. Eli täällä on tosi hyvät opettajat ja on ollut siihen tosi tyytyväinen.
Mä oon Tomi Leino ja toimin täällä Rits Median ja nykyisin käsikirjoittamisen ja kuvallisen ilmaisun suuntautumisvaihtoehto vastaavana. Käsikirjoittamisen ja kuvallisen ilmaisun suuntautumisessa meidän on tarkoitus nimenomaan opiskella kirjoittamista ja kuvan tekemistä hyvin laaja-alaisesti. Eli me tehdään perinteisiä TV-ohjelmia, mutta lisäksi tehdään myös nettiin ja ajatellaan myös jopa printtimediaa. Tärkeää meidän koulutuksessa on myös liiketaloudelliset opinnot, eli tämmöinen vahva yrittäjyydellinen painotus. Tavoitteena on, että meiltä valmistuvat opiskelijat pystyisivät myös toimimaan itsenäisinä yrittäjinä. Meillä on tänä vuonna valmistunut uudet tilat, laajennettu studiota, tullut uusi jälkityöluokka ja näihin sitten myös niin kuin ajanmukaiset laitteet. Tämä kaikki nyt mahdollistaa sen, että tämä meidän tapa opiskella tuotantokeskeisesti mahdollistuu entistä paremmin. Lisäksi meillä on myös sekä PC-pohjainen että Mac-pohjaiset editointilaitteet. Ja nämä opiskelijat saa niin kuin selkeän tuntuman kaikkeen alalla käytettävää jälkityöskentelytapoihin ja ohjelmiin. Mun mielestä sellaisille nuorille, jotka on kiinnostuneita kirjoittamisesta tai kuvallisesta ilmaisusta ja ajattelee niistä tosissaan ammatin, niin tämä on varmaan hyvä ja varteenotettava vaihtoehto silloin opiskella täällä meidän käsikirjoittamisen ja kuvallisen ilmaisun suuntautumisessa. Käsikirjoittamisen ja kuvallisen ilmaisun suuntautumisvaihtoehdosta valmistunut medianomi voi työskennellä kuvaajana, valaisijana, visuaalisena suunnittelijana, editoijana tai hän voi käsikirjoittaa yritysvideoita, viihdeohjelmia, TV-sarjoja tai mainoksia. Tuotantojen kautta täällä saadaan tarvittavat perustaidot hyvinkin erilaisista ammateista, mutta painopiste on selkeästi siinä kirjoittamisessa ja kuvallisessa ilmaisussa ja liikkuvassa kuvassa. Moi! Mä oon Juha ja mä opiskelen täällä käsikirjoittamisen ja kuvallisen ilmaisun linjalla. Tehdään tällä hetkellä TV-tuotantoja, jotka näkyy valtakunnallisessa verkossa. Tämä TV-ohjelmien tekeminen on ollut hirmu haastavaa, mutta tosi mukavaa kumminkin ja se on oppinut ajuttoman paljon. Se, miten mä käytän vapaa-aikani. No, meillä on ylipäätänsä hirveän paljon omia projekteja käynnissä. Iltaisin sellaisia asioita, mitkä ei välttämättä mahdu tähän koulutussuunnitelmaan ja sellaisia omia elokuvia, mitä on aina halunnut toteuttaa, niin niitä sitten tulee paljon toteutettua ja varsinkin kun meillä on näin paljon laitteistoa, niin niitä sitten tulee hyväksi käytettyä. Ja sitten meillä on tietysti näitä kaikkia opiskelijatapahtumia, missä on sitten erinäisiä iltoja järjestetään tuolla ja niissä meillä on hauskaa menoa ja meininkiä.